Hyvää huomenta. Muistan vielä hyvin elävästi tuvan ja keittiön, jossa äitini äiti hikoili liina päässään ja esiliina edessään ison leivinuunin lähellä. Hänellä oli käsissään suuri lapion näköinen pitkävartinen väline, jonka leveän pään hän työnsi syvälle leivinuuniin. Sieltä hän sitten veti ulos tuoreita ja tuoksuvia ruisleipiä, joista yhtä me lapsetkin pääsimme maistamaan voin kanssa, aikuisten juodessa kahvia tassilta sokeripalan kanssa. Ruisleipä maistui hyvälle ja siitä sai vatsansa täyteen ja voimia töihin ja tehtäviin. Uudessa ruisleipätaikinassa oli aina vähän myös vanhaa taikinaa. Tarvittiin se juuri tai hapate, jotta uusi taikina nousisi ja muodostuisi sellaiseksi, josta tulisi sitten niitä herkullisia ruisleipiä. Jeesus puhui järven rannalla paikalle kokoontuneille ihmisille hapatteesta. Hän vertasi taivasten valtakuntaa hapatteeseen ja siihen, miten se sekoitettuna kolmeen vakalliseen jauhoja aiheutti sen, että koko taikina happani. Suomalaista ruisleipää valmistettaessa taikinajuuri on tärkeä. Sillä saatiin hyvän ruisleivän maku aina uuteen taikinaan ja sitten leipiin. Taivasten valtakunnassa kaikki ovat juurtuneina Kristukseen. Hän vaikuttaa sen, että koko taivasten valtakunta ja kaikki siellä olevat ovat taivaallisen Isän tahdon mukaisia. Kun Kristus on saanut sijaa meidän sydämessämme, hänen siunauksensa alkaa levitä kauttamme. Kun Jumalan sana puhuttelee meitä, ja alamme ymmärtää, mikä on Jumalan tahto elämässämme, niin ihmiset ympärillämme alkavat myös nähdä, että jokin elämässämme on muuttunut. Jumala on vaikuttanut sen, että yhä useammat ihmiset ovat alkaneet uskoa häneen. Kautta aikojen erilaisissa ihmiskunnan kriiseissä ja vainoissa on haluttu kitkeä kristityt pois maan päältä. Kautta aikojen tämä on epäonnistunut. Aivan kuten Jeesus sanoi, että tuo hapate saattoi koko taikinan happanemaan, niin taivasten valtakuntakin etenee täällä maan päällä, ja yhä useammat ihmiset lähtevät seuraamaan Jeesusta. Hiljennytään vielä ja rukoillaan. Herra Jeesus, kiitos, että olet tullut elämääni ja että olet antanut syntini anteeksi ja saan seurata sinua ja oppia Raamatusta yhä uusia asioita elämästä sinun seurassasi.